Tuntematon insinööri. Hyvä kuulija, tervetuloa taas uuden jakson pariin. Tänään mulla on vieraana insinööri ja yrittäjä Lauri. Tervetuloa vieraaksi. Hei, kiitos Tommi kutsusta. Mukava olla täällä. Voisitko Lauri vähän alkuun kertoa ihan, että kuka olet ja ihan lyhyesti, että mitä teet? Joo, mä oon Lauri Linna, kesäkuussa 34 vuotta, ikuisesti utelias nuori mies Jyväskylästä. Suunnitteluinsinöörinä mekaniikan parissa tehnyt töitä about sen 8 vuotta ja tällä hetkellä toimin täyspäiväisenä yrittäjänä. Konetekniikka opiskellut Jyväskylässä, kihloissa ihanan naisen kanssa, mutta ei ole vielä lapsi ilmaantunut. No mennään nyt aluksi ennen työelämää niin vielä sinne opiskeluaikoihin. Niin mikä sut silloin alun perin sai kiinnostumaan konetekniikasta ja hakeutumaan tuonne insinööriopintoihin? Idea insinööristä tuli oikeastaan vasta lukion 3, kun piti miettiä, että mitä hän sen lukion jälkeen tekee. Yläasteen jälkeen mun piti lähteä amikseen hitsariksi, mutta äiti sitten siinä hienovaraisesti kehotti vielä miettimään vaihtoehtoja ja meni sitten lukioon 3 vuotta miettimään. Se oli kyllä ihan hyvä päätös niin kuin jälkikäteen ajateltu. Ette ole kaipaillut sitten hitsari ammattiperäisen jälkeen? No, tuossa on saanut tehdä semmoisia niin kuin käsillä juttuja nytkin. En ole koskaan ajatellut, tai ei ole harmittanut, että en mennyt sitten sinne hitsarikouluun. Mutta sitten siinä lukion 3 mietin vaihtoehtoja ja konetekniikka vaikutti parhaimmalta. Joten sinne sitten tuli mentyä. Ja sitten kun se koulu alkoi siinä, niin tuli aika nopeasti selville, että on tämä se oikea ala. Kai se oli jotenkin sillä niin kuin tähtiin kirjoitettu, kun on tietämättä ollut semmoinen vähän insinöörishenkinen. Niin, no, miltä se tuntui sitten se opiskeluaika, että alkoiko se heti tuntua omalta jutulta ja oliko se aktiivinen silloin vai millainen sä olit opiskelijana? Opiskelijana oli varmaan semmoista niin kuin keskikastia. En mitenkään hyvä enkä mitenkään hirveän huono. Ja mikä ei kiinnostanut niin paljon, niin se oli vähän semmoista rimaa hipoa läpi. Ja itse mikä kiinnosti enemmän, siihen jakso panostaa. Se on rehellisesti sanottu näin. Entä sitten, jos siirrytään sitten tuonne työelämän puolelle ja jos voitaisiin vaikka aloittaa siitä, että minkälainen sun työhistoria on ollut tähän mennessä? Mitä kaikkea sä oot tehnyt? Valmistumisen jälkeen mä olin 2 vuotta töissä paikallisessa suunnittelutoimistossa. Ja sen jälkeen sitten perustin oman yrityksen ja 6 vuotta olin täyspäiväisenä yrittäjänä. Sen jälkeen taas kokeilin 2 vuotta olla työntekijänä, mutta se ei tuntunut sitten enää omalta ja nyt taas sitten toimin yrittäjänä. Työtehtäviä on ollut aika laajalla skaalalla, kaikenlaista ihan perusohutlevyä, koneistettuja osia ja teräsrakenteita. Mutta sitten pääpaino on ollut muoviosissa, ruiskuvalettuja osia ja 3D-tulostettuja. Mutta miten se silloin lähti ihan ensimmäistä kertaa sulle muotoutuu se ajatus, että nyt voisi kokeilla yrittämistä? Että tuliko se ihan vaan yksiltä mieleen vai oliko se sellainen pitkän pohdinnan tulos? No se ajatus siihen oikeastaan lähti yhdeltä asiakkaalta. Se vahvasti houkutteli siihen, että Lauri, että perusta oma yritys. Niin oli varmaan taloudelliset perusteet silläkin, minkä takia se ehdotteli sitä, mutta se ajatus sitten kyti varmaan vuoden päivät ja sitten mä sain sovittua diilin sen asiakkaan kanssa, millä pärjäisi sen ekan puoli vuotta. Pääsi jotain ruokaa pöytään ja sittenhän sitä oli pakko lähteä koettamaan. Aika lailla niin kuin vahvasti houkuteltiin. Millaisia töitä sä silloin teit ihan alkuun yrittäjänä? Ne oli niitä ruiskuvalettuja muoviosia sille asiakkaan. Siihen liittyvää suunnittelua. Niin. Sillä oli sellainen yksi idea, mikä mitä kehitettiin siinä. Ja siihen kaikenlaisia.
kaikenlaisia muoviosia. Eli tilaisuus teki ei varkaa, vaan yrittäjän sitten tässä Kyllä. kohtaa. Miten sitten se, kun sä aloit varsinaisesti lähdit yrittäjäksi, niin pitikö sun ennen sitä yrityksen perustamista niin opiskella sitä aihetta jostakin? Pitikö sitä ylipäätään sitä yrittäjyyttä opiskella jostakin vai kantapään kautta, kun opit kerättiin? No, siinä tuli aika paljon googleteltua asiaa, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Sitten oli muutama tuttu oli yrittäjä ja sitten iskä nyt oli toiminut yrittäjänä 30 vuotta. Ja tämä firma perustettiin puoliksi yhden kaverin kanssa, joka oli sitten toiminut jo yrittäjänä muutamia vuosia. Se avitti siinä alussa aika paljon, kun siltä voi kysyä kaikki tyhmät kysymykset. Ja siltä niin kuin saa vastaukset niihin tyhmiin kysymyksiin. Okei, siis siinä oli vielä tällainen kaverikin mukana, niin miten tämä kuvio, mistä se kaveri ilmaantui siihen samaan yritykseen perustajaksi? No se oli lapsuuden tuttu hyvä kaveri, mikä kanssa on tehnyt ja sen tiesi, että sen kanssa ei todennäköisesti tule mitään ongelmaa. Sitähän siinä peloteltiin, että ei kannata ikinä perustaa kaverin kanssa yritystä, mutta ei ole kyllä ollut minkäänlaista ongelmaa tässä koko aikana. Molemmat on vähän samanhenkisiä. Tekeekö se kaveri sitten tuossa teidän yrityksessä niin samantyyppistä hommaa vai jotain muuta? Se tekee ei tee mekaniikkasuunnittelua, se tekee lennonopetusta. Ettei niinku hirveitä synergiaetuja ei ole meidän tekemisen kanssa, mutta se tekee omaa ja mä teen omaa. Joo, kyllä. Mielenkiintoinen kuvio. Eli niin kirjanpito ja tilihallinta niin hoituu yhteisesti, mutta... Niin, kirjanpito. Joo. Se on se synergia siinä. No silloin, kun sä eka kertaa lähdit tekemään omalla nimellä yrittäjänä hommiin ja sait ensimmäisen laskun lähetettyä, niin miltä se silloin tuntui? Kyllähän se mietti, kun laskun numero oli se 0001. Tästä tämä nyt lähtee. Oli vähän semmoista sekavaa aikaa, että ei oikein tiedä, että mitä tässä nyt käy. Mutta se alkuhämmennyksen jälkeen oli ihan ylpeä tästä, että uskas lähteä semmoisen. Kyllä se vaatii tietysti vähän rohkeutta tyhjän päälle ja täysin omalle vastuulle siirtyminen. Sä olit siis jonkun aikaa yrittäjänä ja sitten palasit kuitenkin vielä palkkatyöhön, niin mikä sut sai siinä kohtaa sitten siirtymään takaisin? No siinä tuli oikeastaan semmoinen niin kuin vähän taloudellinen paine siitä, että oli vähän niin kuin työt hiipumassa. Ja sitten oikeastaan niin kuin tuli semmoinen onnenkantamoinen, että otettiin sitten yhteyttä muhun, että haluanko tulla töihin. Niin sitten mä mietin, että mikä jottei. Tuli aika sellainen niin kuin hyvään saumaan. Okei. Alkoi olla liian rauhallista aikaa töissä ja jotain piti keksiä, niin tuuri kävi. Minkä niminen tämä sun yritys on? Se on Future Design Oy. Selvä. Ja Future Design, mitä siltä voi ostaa? No ensisijaisesti se on sitä mun aikaa, mun suunnittelua, mekaniikkasuunnittelua. Mutta meillä on myös niin kuin 3D-tulostimia, CNC-routeri ja 3D-skanneri. 3D-tulostin ollut jo pitkään. Vanha Prusa sotaratsu. Silloin tulostettu aika paljon kaikenlaista. Ja sitten hankittiin toinen semmoinen litku hartsitulostin. Eli niin kuin kaksi 3D-tulostinta ja kaverin kanssa rakennettiin semmoinen CNC-routeri, kolmiakselinen. Ne pystyy niin kuin alumiiniakoneistaan tai pikku teräsjuttuja. Ja sitten hankittiin tuossa aika lailla hetken mielijohteesta semmoinen 3D-skanneri kiinalainen, millä nyt pystyy jotain tekemään, mutta jos tarvitsee ihan tarkempaa, niin sitten täytyy vuokrata sitten ihan oikeat vehkeet tuolta palveluntarjoajalta. Protojuttuja niin kuin pystyy tuottamaan. Lähinnä se on siihen, että jos niin kuin suunnittelee jotain, niin sitten pystyy niin kuin itse testailemaan ja kokeilemaan niitä. Tämä on niin kuin semmoista varmistusta siihen, että se on varmasti hyvä. Sen näkee niin kuin helposti ja nopeasti, kun on ne omat vehkeet.
Kuulostaa hyvältä, eli vähän voi sanoa, että parantaa suunnittelun laatua, kun siinä tulee tätä protovaihetta yrityksen sisällä tehtyä. Kyllä joo, nimenomaan. Me ei varsinaisesti niin kuin myydä mitään niin kuin fyysisiä niin kuin näillä laitteilla tehtyjä osia, mutta se on semmoista suunnitteluapua. Okei, hahmottelua ja ideoiden toteuttamisen niin kuin, tutkimista, tämä tyylistä protoilua. Mennään sitten tuohon yrittäjyyden arkeen. Nyt kun sä oot taas siirtynyt takaisin yrittäjäksi, niin miltä sun tyypillinen työpäivä näyttää? Tai kuvitellaan vaikka, että mä kulkisin sun mukana yhden työpäivän ajan, niin mitä mä voisin siellä nähdä tai tehdä? No, tyypillinen työpäivä. Vaikea kysymys. Olepas ne. Ei oikeastaan semmoista niin kuin tyypillistä työpäivää ei ole, että se on samanlaisia työpäiviä aika niin kuin harvoin niin kuin perää, mutta no se vähän riippuu siitä, että mitä osaat tehdä. Että jos tuommoinen surface design luonnistuu, niin sitten on sekä vaikka mallintaa puhelimen 3D-skannin pohjalta ja sen jälkeen tehdä siihen sovitekuori yhdelle lisälaitteelle. Sitten lounan jälkeen sitä voisi tehdä animaatiomallia ja laittaa renderöitymään yöksi, jos asiakas näyttää sille vihreätä valoa. Tai sitten voitaisiin suunnitella aamupäivän testirigiä suunnittelee olevalle tuotteelle. Sitten samalla kun käydään lounaalla, niin haetaan tarvikkeet puuilosta ja sitten iltapäivällä hitsaillaan ne kasaan. Tai sitten voitaisiin sovittaa varustespoileria skannatun auton mallin katolle ja suunnitella siihen asiakkaan kanssa sopivat kiinnikkeet. Tai sitten, jos oikein hurjaksi aletaan, niin voitaisiin aamupäivä kaivella kuitteja kasaan kansioon ja sitten tehdä palkkakuitit palkanmaksua varten. Verkkopankissa laittaa palkkaa eteenpäin ja sitten tehdä pari laskua asiakkaalle. Sen jälkeen voitaisiin vähän panikoida, että meniköhän se nyt oikeaan osoitteeseen ne laskut. Ja sitten iltapäivällä tehdä kaverille tablettiteline sen autoon, mikä on ollut jo puolisen vuotta työn alla. Laittaa proto siitä 3D-tulostimelle ja sitten sen aikaa, kun se tulostaa, niin googletellaan, että mitenhän sen custom backgroundin saa tuohon inventorin renderöinteihin ja vähän testailla niitä. Aika lailla tuommoista sekametelisoppaahan toi on aina silloin tämän. Siinähän tuli ihan älyttömästi kaikkea. Ja käsillä tekemistä myös, että sulla on selvästi niin kuin monipuolista tuo sun työ. Kuinka paljon sun aikaa kuluu sitten siihen varsinaiseen työhön? Onko sulla paljon myös sitä laskutettavan työn lisäksi sellaista hallinnollista työtä? No, laskutettavaa työtä, se vähän riippuu viikosta, että joskus on muutamia tunteja, joskus on sitten ihan semmoinen niin kuin oikea 40 tunnin työviikko. Varmaan keskimäärin joku 20-30 tuntia laskutettavaa. Ja sitten se muu, mikä ei liity siihen työn tekemiseen, niin, mikä liittyy niin kuin yrittämiseen, niin se ehkä joku, jos pitäisi jotain heittää, niin 2 tuntia viikossa, päivä kuukaudesta. Joskus vähän enemmän ja joskus vähemmän. Kyllä. No onko sä sitten ihan täysin yksin? Teetkö sä ihan täysin yksin sun työtä vai onko sä mukana jossakin tiimissä? Onko sulla jotain kumppaneita muista yrityksistä tai minkälaista se työ on? Tällä hetkellä teen tällä yrityksellä yksin. Sitten asiakkaiden tiimeissä on 1-6 henkilöä, joihin mä kuulun niihin tiimeihin. Alihankkeita mulla ei ole ja ei ole ollut ikinä semmoista ajatusta, että palkkaisin jonkun tähän yritykseen. Tämä on ollut aina semmoinen mahdollistaja, että voi tehdä töitä. Käytätkö sä tekoälyä jollakin tavalla sun töissä? No aika vähän. Ei ole tullut sillä lailla kyllä käytettyä. Ja aina Filentelen tulee ChatGPT:ltä kysyttyä jotain. Tarvii vaikka Exceliin kaavaa tehdä tai jotain semmoista, mutta aika vähän. Joko tuntuu siltä, että kohta tekoäly tekee sinun työsi, pelkäät työpaikkasi puolesta? No ei kyllä vielä. Et sitten jos tekoäly voi tehdä noita tommosia 3D-malleja, mitä mä teen, niin sitten voin kyllä jättää ne hommat. En näe kyllä, että vielä vähän näkyy. No okei.
No miten teetkö sä markkinointia sitten, jotta sä saisit lisää töitä tai sun yritysnäkyvyyttä vai verkostoidutko sä jotenkin? Mä oon hirveän huono markkinoinnissa. En oikeastaan muuta tehnyt kuin kotisivut. Ne oli, mutta sitten lähdin päivittämään ja siinä tuli jotain köpöä. Niitäkään ei ole tällä hetkellä. Ihan sillä onnekas ollut, että ei ole oikeastaan niin kuin ikinä tarvinnut markkinoida tai oikeastaan niin kuin hankkia töitä lisää. Sillä kun työt tekee hyvin ja yrittää parhaansa, niin se on ollut parasta markkinointia. Niin siis sulla on käynyt siis niin onnekkaasti, että työt on löytänyt sut. No juu, kyllä. Et se ensimmäinen asiakas tuli siinä vähän niin kuin kaupan päällä yrityksen perustamisessa ja sitten oikeasti yksi asiakas tuli kotisivujen perusteella, että paikallinen yritys haki apuja ja ne löysi mut sitten kotisivujen perusteella, mutta sitten sama tuttu on vinkannut mua, että tuommoinen kaveri voisi olla hyvä. Ja vähän niin kuin oma työ on markkinoinut itseensä. Niin, tulokset on puhuneet sun puolesta. Tuntuuko susta, että siihen onko tarvittu kuitenkin jotain muutakin kuin insinöörityöosaamista, että onko siihen tarvittu kuitenkin tällaista itseluottamusta tai itsensä esille tuomista myös? No varmaan, joo. Yritys hakee niin kuin tekijää, mutta se on se henkilö siellä, mikä niin kuin päättää. Että on niin kuin B2B-juttukin, niin se on ihmisten välistä kanssakäymistä. No mikä sitten yrittäjyydessä voisi olla kaikkein siisteintä, mitä sä oot huomannut, tai että mikä voisi olla sitten sitä raskainta? No varmaan kaikki yrittäjät sanoo sama asia. Siisteintä on ehkä se vapaus. Saa tehdä sitä, mitä haluaa ja mistä nauttii. Ei tarvitse mennä sen, jos joskus ei niin kuin kiinnosta, niin sit voi pitää vaikka vapaa-päin. Ei tarvitse sillä niin kuin pakosti niin kuin puurtaa. Se on ihan hyvä sillä niin kuin aivoillekin, että jos se ei lähde, niin sitten ei lähde. Ja sitten ehkä se raskain osuus siinä on se epävarmuus tulevasta. Palkkatöissä kilahtaa palkka joka kuukausi. Ja tiedät, mitä se tulee, mutta yrittäjänä sitä ei aina tiedä. Voiko joskus nostaa sen verran? Niin, että vapaapäiviäkin raskii kuitenkin pitää. Kyllä, jos ei lähde, niin sitten ei lähde. Sitten on pakko pitää. Se on hyvä, että palautuminenkin on kunnossa. Onko sitten jotain sellaista, mitä et osannut aluksi odottaa, kun lähdit yrittäjäksi? No ehkä semmoinen, että yhteiskunta pitää yrittäjää aika suurena riskinä. Että vaikka on pari tilikautta takana, niin voi olla vaikka vaikeampi saada asuntolainaa, jos se yrittäjä peruspalkansaaja. Onhan se ihan ymmärrettävää. Sitä aikaa miettii pankingin silmissä esimerkiksi. Ja sitten ehkä tilinpäätös on aina mikä yllättää vuoden lopuksi. Se on jännä, kun vaikka kuinka osaa laskea tai kuvittelee osaavansa laskea, niin aina tulee jotain, mitä ei ole sitten osannut ottaa huomioon. Entäs sitten, onko sulle sattunut jotain sellaisia mokia tai epäonnistumisia, mitä haluaisit paljastaa ja miten olet niistä selvinnyt? No ei ole kyllä sattunut mitään suurempia mokia. Jos pääsisi ajassa taaksepäin, niin voisi jonkun pennosen säästää siellä täällä, mutta ei mitään semmoista, mikä olisi jäänyt erityisesti mieleen. Ehkä ihan hyvä. Tai ehkä ihan onnekas, että ei ole sattunut mitään semmoista. Juu, kyllä, onnikin ollut sitten myötä. Ei mitään, koputetaan puuta ja mennään eteenpäin. Mitä sä olet sitten oppinut yrittäjänä sellaista, mitä et olisi koskaan mielestäsi voinut palkkatöissä esimerkiksi oppia? Ehdottomasti iso asia, mitä on saanut yrittäjänä, on se semmoinen omaan piikkiin opittu tietotaito. Mikään työnantaja ei ole valmis laittaa sellaisia määriä semmoisiin niin kuin sisäisiin projekteihin, mitä on laittanut tässä tämän 8 vuoden aikana. Ja sitten jos olisin ollut töissä, niin en varmasti olisi jaksanut sen 7,5 tunnin päälle opetella niitä omalla ajalla, vaikka olisi kiinnostanutkin. Varovasti arvioituna joku varmaan 3000 tuntia on mennyt työaikana siihen, että on vaan niin kuin harjoitellut semmoisia asioita, mikä kiinnostaa. Ja sitten
yrityksen ensimmäisenä vuosina varmaan ehkä 40% meni siihen harjoitteluun ja nykyään sitten vähän vähemmän. Mitä esimerkiksi olisi jotain sellaisia asioita, mitä sä oot sitten harjoitellut? No vaikka renderöintijutun visuaalista aineistoa saa niin kuin tuotettua asiakkaille. Ja se nyt lähti siitä, että asiakas oli sellainen, että millä me saadaan tästä mallista markkinointikuvia. Ja sitten se lähti selvittämään. Ja eihän niitä niin kuin opetteluja voi laskuttaa. Jos sä opettelet jotain asiaa, niin sä et voi laskuttaa siihen sitä asiakasta. Niin, eli sä vaihdat siis vapaa-aikaa tulevaisuuden tienesteihin. Tietyllä tavalla tuohon opetteluun käytetty aika niin laskutetaan sitten myöhemmin. Niin, ja sä kerrytät sillä sitä omaa osaamistaan. Sillähän se menee, että mitä osaavampi sä oot, niin yleensä sitä enemmän pystyy niin kuin laskuttamaan tai saa enemmän palkkaa, jos oot töissä, mitä osaavampi kaveri on. Tähän voisi olla ihan niin kuin hyvä kannustin kaikille, että käyttää vähän omaa aikaa siihen, että kehittyy. No mitkä taidot on sun mielestä nyt osoittautuneet tärkeimmiksi nyt just tässä sun työssä, mitä sä teet? Vai onko se mennyt enemmänkin niin päin, että sä oot kehittänyt niitä taitoja, jotka sua on viehättänyt ja sit hakeutunut sen tyyppisiin töihin? Voisi sanoa, että sillä se on mennyt. Että tekee semmoista, mitkä kiinnostaa. Niin, eli tekee sitä, mistä tykkää, harjoittelee sitä, mistä tykkää, niin sitten pääsee tekemään muille rahasta sitä. Niin, kyllä. Ja, niin, nykyisissä töissä varmaan semmoinen visuaalinen silmä, ongelmanratkaisutaidot ja semmoinen niin kuin idealikas mieli on semmoisia taitoja, mitkä on ihan tärkeitä omassa työssä. Ja toki myös semmoinen, että pystyy tuottamaan niitä CAD-malleja, mitkä on päässä ja saa ne niin kuin aikaiseksi. Kun sekään ei ole mikään semmoinen itsestäänselvyys, että sulla on joku ajatus päässä ja sitten automaattisesti osaisit tehdä sen, niin kuin, sen muodon vaikka Inventorissa tai missä vähän muussa sokassa. Aivan, niin täytyy huomioida se, että miten se saadaan siihen ohjelmaan näkyviin juuri sellaisena, kun se on sun päähän näyttäytyy ja sitten vielä se, että miten se saadaan valmistettua mahdollisesti. Olisi sitten 3D-tulostamalla tai koneistamalla, niin nämäkin huomioiden. Kyllä. Jos sitten inspiroidaan vähän meidän kuulijoita, jos siellä joku haaveilee yrittäjyydestä, niin mitä sä sanoisit sellaiselle kuuntelijalle, joka haaveilee nyt tuosta jonkun oman jutun perustamisesta, mutta ei vielä uskalla? No, ehdottomasti. Ei muuta kuin Y-tunnusta haku. Ei siinä mitään menetä kuin ehkä varman palkan. Mutta voisiko yrittäjäksi lähteä kuitenkin varovasti, vaikka sivutoimisesti ensin, vai suositteleeko sä, että kokeilee ensin täysillä sitä ja sitten palaa takaisin? Joo, no se sivutoiminen yrittäjyys on varmaan kaikkein fiksuin tapa kokeilla, että onko itsestä yrittäjäksi. Siinä on aika pieni, jos sä oot jossain töissä ja perustat sivutoimisen yrityksen, niin siinä on aika pieni semmoinen taloudellinen riski. Ja sitten siitä on taas tosi helppo siirtyä täyspäiväiseksi, jos ne omat jalat kantaa siinä. Siinä vaan pitää olla aika varovainen, ettei ala kilpailemaan sen työnantajan kanssa. Aivan. Kelle tekee töitä. Jos on tarjota omalla yrityksellä jotain semmoista, mitä työnantaja ei tarjoa asiakkaille, niin ei siinä pitäisi olla mitään ongelmaa. Kuluja nyt kannattaa vähän ynnäillä ja selvitellä ennen perustamista, ettei tule mitään suurempia yllätyksiä. Niin, millaisia investointeja esimerkiksi tähän sun yritykseen on täytynyt alussa tehdä? Isommat on oikeastaan suunnitteluläppäri ja se softa, millä tekee suunnittelua. Itse teen Inventorilla, niin siinä on aika semmoinen semi-iso vuosikustannus. Ja sitten kirjanpito vaatii pikkusen. Siihen nyt ei ihan hirveästi mene isommat varmaan se läppäri ja sitten suunnitteluohjelma, mitä tekee. Miten sitten alussa saa niitä asiakkaita? Siis silloin kun ihan ensimmäisiä askeleita ottaa, niin miten sä lähtisit kontaktoimaan yrityksiä? No helpoin on varmaan saada asiakkaaksi semmoisia, kelle on tehnyt jo töitä. Ne tietää, että
homma toimii ja on niin kuin hyvä tekijä. Eli se, että on vaikka koulun jälkeen muutaman vuoden töissä, niin se on aika tärkeää tai helpottaa huomattavasti. Mutta sitten jos tarvitsisi nyt asiakkaita löytää, niin mä varmaan ottaisin vaan yhteyttä niihin yrityksiin, mitkä tekee semmoisia juttuja, mitä mä haluaisin tehdä. No sitten jos voisit aloittaa kaiken nyt ihan alusta uudestaan, niin tekisitkö jotain toisin? Olisi ehkä materiaalitekniikan tunnilla kuunnellut koulussa vähän enemmän. Mutta ei mulla oikein tule mieleen, mitä mä olisin tehnyt toisin tässä yritystoiminnassa. Ei ole sillä lailla ollut mitään isompia mokia, niin kuin tuossa aikaisemmin oli. Ehkä sitä omaa osaamista on voinut kehittää vähän enemmän ja kyseenalaistaa enemmän sitä, minkä luulee tietävänsä. No entä sitten, missä sä näet itsesi nyt tästä 5 vuoden päässä, että mitä sulla seuraavaksi on nyt sitten tapahtumassa tässä työelämän suhteen? Onko jotain visioita? No todennäköisesti teen aika lailla samoja hommia, mitä nyt tykkään aika paljon siitä, mitä teen, niin sitä ei varmaan kannata vaihtaa. Mutta sitten mulla on pieni visio siitä, että voisi tarjota ehkä startupeille semmoista niin kuin suunnittelua, pientä osuutta vastaan siitä startupista. Sellaisessa voisi olla hyvä upside tulevaisuudessa. Ja riski on oikeastaan se, että on menettänyt vähän aikaa. Saa nyt nähdä, alanko semmoiseen. Ehkä samoilla asiakkailla teen 5 vuoden päästä ja ehkä saattaa tulla uusia. Vähän ehkä semmoinen tyhmä. Vähän ehkä sellainen tylsä vastaus. Samoja hommia, mitä nykyäänkin. No, mutta katsotaan mitä aika näyttää sitten, mihin vielä ajaudut. Otetaan uudestaan haastattelu 5 vuoden päästä sitten. Joo. No, mitä sitten vielä tähän loppuun, että mistä töiden lisäksi niin sä saat niinku virtaa, iloa silloin, kun läppäri menee kiinni, niin minkälaisia asioita sulla on, miten sä lataat niin akkuja, onko sulla joku tapa palautua työstä tai harrastaako sä jotain esimerkiksi? No nyt on vuodenpäivät taas alkanut käymään salilla vähän jumppailemassa. Rautaa lähinnä tulee nostettua, mutta kerran pari viikossa soutu tai hiihtolaitteella tykkää vähän rääkätä itseensä. Tuossa on remppahommaa ollut viimeisen puoli vuotta. Oma asunto on pitänyt saada valmiiksi, niin se on ollut ihan rentouttavaa kanssa. Ja tulee sitten sarjoja katsottua sohvalle. Aika paljon myös ruokaa laittelen. Välillä vähän pidemmän kaavan mukaan ja välillä sitten vähän lyhyemmän. Mutta siinäpä se. Mitä sitten, jos sulta otettaisiin insinöörihommat, konetekniikka sivuun pois eikä annettaisiin niihin lainkaan sotkeutua, niin mitä sä luulet, että sä voisit sitten tehdä niiden sijasta? Varmaan jotain käsillä tekemistä. Olisinko jossain konepajassa vääntää ohutlevykäikeleitä tai raksalla remppahommia. Jotain semmoista, mitä saa tehdä käsillä. Kaakkolasta ei viedä näitä hommia pois. On niin mukava. Hyvä, kiitoksia Lauri oikein paljon haastattelusta. Joo, kiitos paljon. Kiitos hyvä kuulija, että olit mukana tähän asti ja jos tulee mieleen jotain sellaista, mitä jäi kysymättä, niin laita tuonne jakson kommentteihin. Kiitos oikein paljon ja ensi kertaan. Moi moi! Tuntematon insinööri.